suomalaisen roopen aikaa on vielä tulematta, eli suomalaisen roopen aikaa. Tuossa odotan ensimmäinen veto 2.41.2. Kun hiipasta kolmanneksi kaksi kattuu
6.93 pystyy parantamaan siinä 7 sekuntia. Teemu Kuusinen neljäntenä ja Karinalla keuruu luokka 3 muun muassa. Ja sitten siellä on jo 9 tuossa lähtöpaikalla niin vaatehuoneelta 9. Eli näin Ari Salonen luokan 6 ensimmäisenä tulee.